tervetuloa tulee tähän, koska tää tulee puolet ranskalaisille puolet. Ihan hirveän tykkää tuolla.
Joko nyt. Thank you.
Varmaan 20 näitä. Mm. Sitten mä käytän jotain. Sitten 20 times over 50. I actually don't really know what yeah, how much. 12 euro. 12 euro. 12 euro. We see times 20. 24.
Padre. Vale.